Tervetuloa otteluaikaiseen lehdistötilaisuuteen. Tigerit voitti Loimun 3-2 täällä Kerttulassa ja meillä on nyt paikalla joukkueiden päävalmentajat Ismo Tuominen ja Tomi Lemmikäinen kommentoimassa ottelua. Aloitetaan Tigereistä, eli Iska, olet varmaan ensinnäkin onnittelut pisteistä ja olet varmaan aika tyytyväinen joukkueen ilmeeseen tänään. Joo, totta kai voittaminen on taas sitten mukavaa ja antaa uskoa taas sitten tuolle tulevaisuudelle. Ja meillä on ollut teemana tänä viikonloppuna semmoinen ammattimainen tekeminen ja valmistautuminen ja tultiin eilen ja on ollut semmoinen rauhallinen lepposa päivä tänään ja kaikki aikataulut napannut kohdalle ja se näkyy kyllä joukkueen tekemisistä, että ihan huippu valmistautuminen ja ensimmäinen erä oli vähän niin kuin jostain satukirjasta, että kaikki kun koskettiin, niin muuttui kullaksi, mutta sitten se peli vähän normalisoitu siinä, Loimu alkoi syöttämään toisessa erässä paljon kovemmin ja molemmat erät oikeastaan toisen ja kolmannen vei sitten syöttämällä, mutta kuitenkin puhuttiin, että me ei palata enää siihen vanhaan hommaan, että meillä niin kuin hävity erän jälkeen päät painuu ja lopetetaan pelaaminen, että me pysytään niin kuin meidän niin sanottu fokus säilyy siinä pelaamisessa ja koko ajan mietitään ja pohditaan, mitä tehdään siellä kentällä ja se näkyy kyllä nyt ja Keski-Sipilän Miko syöttövuorotus neljännessä erässä siivitti kyllä niin kuin sitä sitten voittoon ja se sama homma jatkui viimeisessä erässä, että me löydettiin sitten syöttökohteet sitten oikein niin kuin, sanotaanko neljänteen erään löydettiin sitten oikein kohde ja mitä lähdettiin painostamaan ja viidennessä, että saatiin sitä kautta päästä Loimu ykkösyökkäystäkin pois ja hyviä vaimennuksia torjuntoja sitä laidasta ja kuitenkin kun ajatus säilyi, niin saatiin niitä jatkopalojakin lyötyä sitten kenttään, että kaiken kaikkiaan hieno voitto ja koko joukkue oli sitten mies paikallaan niin sanotusti. No, raisialaisista on pakko kysyä tietenkin sun kommentteja Jose Carrascon pelaamisesta ja hänen vaikutuksesta joukkueeseen, kun hän on liittynyt mukaan kesken kauden. Totta kai se on iso, että nyt on niin, että me ollaan niin kuin lähes kaikkien joukkueiden kanssa nyt samalla viivalla tuossa passipelissä, että se on yksi tietenkin semmoinen tärkeä pointti. Se on niin kuin ensimmäinen asia, yksi vastaan yksi tilanteita tulee aika paljon. Okei, niitäkin hävittiin itse asiassa tuossa lopussakin vielä pari kertaa. Jäätiin niitä kiinni, että niitä pitää vielä oppia voittamaan, niitä yksi vastaan yksi tilanteita, kun niitä tulee. Josella oli tänään aika kova into pelata ja jos olisi ollut koira, niin olisi laittanut kaulapannaa, että yritin vähän niin kuin rauhoittaa, ajattelin, että miettii koko ajan, että Josella oli kova halu täällä pelata ja nyt tämä eteläamerikkalainen temperamentti oli kyllä nyt meidän puolella ihan selkeästi siinä, että kuitenkin hän rauhoitti sitä peliään kuitenkin sitten taas siinä neljännesserässä ja viidennessä niin, että ajatus säilyy. Se on niin kuin eteenpäin menon se. Teidän matka jatkuu Loimaalle Hurrikaanisia vastassa. Millaisin ajatuksin lähti sitä samalla tsempillä ja kaatuuko Hurrikaani tällä tsempillä? No se jää nähtäväksi huomenna se, että kaatuuko, mutta se, että lähdetään ainakin, se on ihan varma, että samalla tsempillä ja edelleen jatketaan samaa teemaa, että niin ammattimaisesti kuin mitä pystytään valmistautumaan. Eli nyt lähdetään Loimaalle yöksi, ei jäädä tänne Turun kirkkaisiin valoihin, kun mennään sinne Loimaalle ja harjoitellaan otteluhallissa niin kuin tänäänkin ja pyritään taas saamaan peliin niin hyvä alku ja usko siihen omaan tekemiseen edelleen niin kuin säilyy. Kaikki on varmaan mahdollista huomenna. Okei, otetaan tähän väliin kotijoukku, että sitten voi vielä lehdistö kysyä Iskaltakin, jos haluaa jotain täsmentäviä kysymyksiä. Mut Tomi, Iska mainitsi, että Tigereillä oli ammattimainen tekeminen ja hyvä huippuvalmistautuminen peliin. Onko teillä päinvastainen? Millainen Loimun valmistautuminen oli? Näytti vähän siltä, että ei oltu valmiina peliin. No, valmistautuminen oli ihan normaali koko viikon ja hyvä, mutta kyllähän se niin kuin täydellisesti epäonnistui kuitenkin, ettei joukkue ollut yhtään sillä tasolla tänään, mitä nyt on viime peleissä ollut tämän vuoden puolella. Ja en nyt ainakaan halua uskoa, että se johtuu sarjataulukosta, vaan kyllä se sitten menee valmennuksen piikki, jos pelaajat ei ole sillä tasolla, mihin ne normaalisti pystyy. Et mun mielestä meidän joukkueesta Sami Koivunen pelasi hyvän pelin, varsinkin hyökkäyspuolella. Henri Tuomi, 4 passia, kaikki tappoja ja 5 torjuntaa.
mutta meidän vastaanotto oli tänään sellainen, että ei me päästy näitä keskareita riittävästi hyödyntämään ja sitten oikeastaan kenelläkään laitapelaajalla ei ollut tänään sellainen päivä, että oltaisiin pystytty voittamaan. Ja Tigerit nyt tietenkin on selkeästi parempi joukkue tällä hetkellä, kun oli vielä pari kuukautta sitten, oli Carrasco passeriksi, mutta ei sen. Silti on kyllä pettynyt tulokseen. Ja vaikka nyt noustiin sitten kuudenneksi, niin ei se kyllä tällä hetkellä yhtään siltä tunnu. Loimun vastaanottoprosentti on tosi huono, 46%. Mistä tämä johtuu? Oliko se vaan Tigereiden hyvyyttä? Osaatko me syöttää meille hankaliin paikkoihin? No, varmaan sekä että. Kyllä se mun mielestä oli meidän nostajienkin huonoutta välillä. Mun mielestä syöttö ei näyttänyt niin pahalta, että pitäisi olla prosentti tota luokkaa, mutta sitten täytyy kyllä myös kehua tätä Keski-Sipilän, varsinkin sitä neljännen erä syöttöputkea, niin kyllä tuli aika jäätäviä syöttöjä siihen nostajien väliin ja ihan takaviivalle, ettei siinä niistä pallosta en nostajia lähtisi syyttämään. Sekä että hyvä syöttö, mutta kyllä oli näilläkin nostajilla ongelmia vähän helpommissakin syötöissä. Hyökkäysprosentit on tosiaan Loimulla tosi alhaisia, paitsi molemmilla keskitorjujilla ihan, tai keskipelaajilla ihan hyvät. Mutta toi Henri Tuomen 4 passi on omituisen vähän, mistä se johtuu? No, vaikea sanoa. Sanottiin kyllä pelin aikanakin monesti, että keskeltä mennään, mutta tietenkin siinä saattaa olla sekin, että en nyt niin tarkkaan seurannut, että oliko sitten silloin, kun Henkka oli verkolla, niin oliko nosto silloin huonompi kuin silloin, kun Sami oli verkolla. Että se pitää sitten jälkikäteen katsoa videolta, että olisiko siinä ollut mahdollisuuksia pelaa enemmän, vaikka se tämän pelin tulosta muuta, mutta jatkoa ajatellaan. Loimulla on nyt aika rankka viikko tässä edessä. Keskiviikko tulee Muuramme tänne, lauantaina Hurrikaani tänne ja sitten vielä sunnuntaina mennään Sastamalaan. No, tiistaina ja perjantaina harjoituksessa on 3 peliä, että kyllä se niin kuin pääasiassa on pelien valmistautumista. Ja koitetaan saada se ilme sinne kentään, mikä siellä oli viime viikon loppuna. Et keskiviikko on erittäin tärkeä peli Muurameen vastaan niin kuin sarjasijoitusten kannalta. Ja mutta tärkeää nyt mun mielestä olisi saada se oma peli sille tasolle, mitä se oli viime sunnuntaina vielä. Onko lehdistö kysyy jommalta kummalta jotain? Joo, että oikeastaan Ismolta olisi sellainen, että kun tuossa otit tuon Keski-Sipilän esiin, nostasitko vielä muita pelaajia, jotka oli tässä voittoa rakentamassa avainnoissa kunnit, ehkä Carrasco tai Keski-Sipilä? No joo, tietenkin onhan tässä nyt koko joukkue. Anatskov tai on pikkuhiljaa niin löytänyt tuon fyysisen puolen tuohon peliin, ja täällä on hyvät pisteet, 20+12. Itse asiassa mulla on toi Petrin tekemä tilasto, että jos katsotaan virallista, niin täällä on, no joo, 20+11 on tässä näin, ja Adrian Lubowski hoiteli tärkeitä palloja kuitenkin tuossa. Oikeastaan siellä on niin kuin käytännössä kaikki. Heikkilä Jani oli liberana, hyviä puolustuksia siinä. Ja mun mielestä niin kuin, oikeastaan puolustuspeli oli yksi kauden parhaimpia sillä lailla, että se, että nyt niitä puolustuksia tuli vähän niin sanotusti rumillakin kosketuksilla, eli sitä halua ja intohimoa ja semmoista niin kuin, tavallaan sellainen, että puolustettiin muutenkin kuin ihan vaan kauniisti. Nyt oli sitä rohkeutta olla siellä pallon alla ja halua. Et se oli niin kuin koko joukkue oikeastaan näkyvin tämmöinen iso muutos. Semmoinen kysymys vielä Iskalle, että missä oli Lauri Kerminen? Lauri Kerminen on kuortaneella polvikipeänä. Lauri on nyt sitten pelannut jostain syystä yleispelaajana nyt. Ja kuortaneen joukkueessa nyt on polvikipeytynyt ja Janne on tulehtunut ja ei pystynyt viime keskiviikkona Muuramea vastaan pelaamaan. Se on tosi harmi juttu. Okei, meillä on 2 muutakin vaihtoehtoa, että meillä on nyt 3 liberoa tässä, mutta se, että tietenkin Laurilla on aina kova panos näihin peleihin. Ja nyt ei tiedä sitten, että onko sitten seuraavissa pelissä Korsoa vastaan viikon päästä mukana, että katsotaan. Mutta se, että jos me pystytään vastaavalliseen peliin huomenna, niin sittenhän totta kai voittanutta kuusikkoa ei vaihdeta. Se on päivänselvä asia. Mutta toivottavasti Lauri tulee kuntoon. Hyvä. Toivotetaan tsemppiä huomiseen matsiin Loimaalle. Ja
tosiaan tervetuloa Kerttulaan jälleen keskiviikkoja lauantaina. Muurame ja Hurrikaani saapuu silloin vierailemaan, niin tärkeitä pisteitä on jaossa. Kiitos. Kiitos.